välittömästi nopeaa vasta hyökkäystä, katto kääntää laitaan. Sieltä tullaan keskityspalloisen alueelle. Rantala vähän hankala, on tuo Rantalan puski, katko ja sieltä tulee sitten yllättäen veto. Oliko se kato, joka sieltä pääsee lataamaan ja samassa tilanteessa myöskin loukkaa itseään, mutta lukemat ovat joka tapauksessa, kun 48. peliminuutti on käynnissä. Kajanille 1-0. Laattaa syöttöä Melekeltään, ihan hyvä katko, se vähän pomppaa kuitenkin sitten David Popan suuntaan. Popa kato. Vasemmalta laelta hänkin on jo peli. Kuntola, hieno syöttö ja se on hieno maali. Kumpine Kajaanilta. Sinänsä Natsio Pongan laittaa syöttöä, joka sitten melkein kautta Popalle. Popa ottaa vasemmalta laelta katon mukaan ja noin syöttö sinne. Palloa mainiosti kääntyilee pallon kanssa myös kiinni. Hienosti pienessä tilassa pitää pallon omalla joukkueella. Siinä haetaan lopulta sitten viimeisenä Jyri Kiurua, mutta jälleen Streng Håkans. Jotenkin tämä kaksikko löytää toisensa välittömästi. Näin sitten pallo ei koskaan tule ranskalaiselle joukkueelle. Aroma, joka omaa myöskin valmennus. Kolmanneksi korkeammalla sarjatasolla. Nyt nappaa sitten kato. Pallon ja Asekanilla hyvä vastaiskun paikkaa. Kato keskittyy siitä Popaa. Ase Oulu hyökkäys pelaamista. Aapu Heikkilällä siis 5 maalia ja Jokelaisella. Lähettää palloa pois päin. Kato todella hirveä. Käsissä vai oliko sitten vielä? Toiselle puolelle vaihto, kato. Ei saa kunnolla katkettua Odisania. Lähteekö haastamaan oikeaa jalkaa pelaa vapaaksi? Hyvin kuitenkin kato nappaa. Leaa Paihin yli. Omar Yama. Yama edelleen. Pitää pallon itsellään. Vastassa on Chiaru Kato. Joissa ottelussa ACL on ollut sellaista, jos pääsee ylivoimalle, niin sellaista aukemaista, että päästi liian aikaisin ylivoimalle. Tässä on tullut sellaista ei ole. Tämän tilanteen pelaa Toni Takamäki. Chicharu Kato taistelee hyvin ja palaa. Kato nappaa pallon taitavasti. Alaspäin Kytilä. Hyvin Asekainen nyt pallottelee. Sitten meni pitempään meni toipua siitä. Että joo. Mutta joo, siis eihän se ja niin kuin se Champong löytää katon laidalta, kato. Näyttää valloa pallon maalille, mutta Chiharu katolta laidalta ja jotenkin ei saa Diop tuota palloa ohjattua. Toinen painivääntö. Pallo katolle, kato laidalta, lähtee laukomaan hirvittävää. Hyvä kannunhan japanilaispakilta. Sieltä tulee laidalta ja lähtee laukomaan. Ja hetken, mutta pallo pysyy edelleen vierailijoiden hallussa. Chiharu Kato lähtee laukomaan tämän tilanteen peittää. Nyt sitten videoskustelua yhdessä. Pelaajat sen edestä tuli nyt sitten valmentajat. Kato hyvä nosto viereen Zeneli. Asti Kato. Champong, Champong, Kato. Heidellä on tilanne. Ja sitten Aapo Heikkilä onnistui tasoituksessa. Ärilä. Ärillä vieläkin pallossa, saa pelattua katolla ja kato lähettää matalaa palloa. Nurmela ottaa Rafinhan vielä mukaan. Ja nyt olisi paikka sitten iskeä, kun tuo puolustus, niin no, siellä on jo 5 kaveria pallon alla, 6kin itse asiassa, kun Sukunda yrittää mennä miehellä. Sukunda sen jälkeen pistää juoksupalloa Sukundaa tavoitellen tuolta päädystä, mutta ei. Mukava nähdä tuo tilanne uudestaan. Oliko tosiaankin niin, että Mikkelson olisi ollut alueen ulkopuolella vai oliko siinä niin, että osa jalkaa? Palloa siihen tilanteessa Kähkönen. Kähkönen yrittää sen laukua, mutta se keskitys sitten Remesaholta. Kato nappaa tämän pallon. Toisella puolella Loren Tsertsi Jokelainen lähtee haastamaan, mutta loistavaa puolustusta. Alikainen Purolle laittaa, Puro. Sar. Katolta hyvä katko. Pelaa pallon Heidarille. Pallo Dudu. Pitää jatkaa laitaa, mutta sieltä löytyy vain Chiharu Kato. Kato pistää pallon. Kato Heidari. Mohamed hyvä, mutta vasta tuuleen kun kiskaisee, niin pallo ei jaksa perille asti. Kato. Katon pallo, Hussein Mohamed.
kaunista yritystä, mutta pallo ei koskaan ainakaan vielä ranskalaisilla asti tule. Siellä lähtee japanilainen. Jälleen loistava keskitys ja pallo on maalis. Ranskalainen sitten pukkaa Kajanin 2-0 johtoon, mutta lyhyen. Tämä AC antaa sinne puudustukseen, mutta hyvin sieltä pystyy Vepsu tulemaan nämä pallo. Tuolla Myllyvöskellä, joka nykyisin on Kouvolaa, oikein kestänyt. Mutta mitä tekee sitten puolestaan Kajaani, kun jälleen tullaan hyvin ja nyt on paikka ja voi! Kinen uudelleen pistää puolen vaihtoa tuonne oikealle, kääntää laitaan. Musa pääsee katkaisemaan Laaksonen. Abe laidassa. Pallo Aalolle, Aalto, hyvä rajaheitto, löytää Aben vauhdista. Pallo toiseen puolelle, siellä on hyvä laukkaus ja Ciharro katolta tuolle ja hyvä peitto. Juho Heikkinen pääsee tuohon palloon, nyt ovat. Kytilän pitkä avaus keskialueella, Sevun katkaisee, mutta ei saa sitä pidettyä palloa enää omillaan. Kaudella. Nionne mål den här säsongen. Kato. Ciharro kato. Apaja, kato. Kato keskittää, hyvä pallo tulee. Mohamed katolle, kato pistää maita pitkin keski. Diop tullut siihen pelin rakentajaksi keskentä pohjalle. Kato. Pallo maalle, Diop yrittää puskea, kakkospallo pomppi! Pallo vain sivuverkkoihin. Olisikin kuitenkin kulmapotku tästä. On. Kato, Appaja. Siihen ei enää pääse ghanalaiskeskentä pelaaja väliin. Heimo tulee sieltä maalitaan loppauksi vastaan. Sitten tulee jo Kajaani. Pyörii lähinnä laitojen kautta. Kytilä. Kytilä katolle. Kato. Tseneli. Tyhjä tila on. Tseneli lähtee laukoon. Saa pallon haltuun, lähtee kuitenkin drippelemään pikkusen liikaa, pelaa katolle laitaan, kato lähettää keskitystä maalille. Jos pallon rakentelu, pelirakentelu pallon kanssa tuolta alalta, niin se ei ole hirveästi tuottu tulossa, mutta ensimmäinen. Ciharro kato on myös. Tää. Achampong. Kato. Achampong. Palautumaan sitten tuonne taaksepäin, Forsman ei saa palloa. Puolustus kyllä ei tule kiireen, sen verran hitaasti tulee tuo Asekainen pikku prässi tilanteessa. Kaukaa tulee tilanteessa. Korselilla on tyhjä tila ja hän katsoo minne syöttää. Löytää laidasta Jassina Oussin. 20 laito puolustaja lähtee pelaamaan eteenpäin, mutta katolta loistavaa katko. Sen jälkeen kato lähtee vielä suojaamaan ja saa vielä pallo pelata. Yhdelle yhtä vastaan haaston paikka. Räsänen siinä hänen edessään. Alanko pistää keskitystä maalille vaan. Katsomaan tulee joko keskitystä, mutta näin saattaa tulla vetoakin. Ah, kato pistää vero, mutta tuleekin veto. Tulee AC:lle ja Virtasen kautta. Pallo nyt katolta, katolta hyvä avaus. Pistää myös KPV tämän pois. Hienosti ottaa siinä. Kato hienosti Kutensa, ottaa. Että hänen, aika usein se pallo vaan päätyy hänelle boksissa ja hyvä viimeistely. Että vaikka olikin heitä. Siinä pääsi sitten Kytsillä palloon. Siinä näytetään katon tätä laidasta. Kato pääsikin voittamaan Vidieskukin. Sitten nostaa. Kupin pelejä tällä kaudella pelatuksi tuli. Lakkamäkihän on. Diup. Kato. Kato kokeilee kaukaa. Loistava laukaus lähtee. Se menee. Sekään tarvitsi. Kato. Ja siellä on menossa sitten pystyyn. Kato voittaa. Kato voittaa tämän pallon. Alaspäin. Immonen. Kato. Varjostajan katsomaan vain perävalloja, koska suunta vaihtuu. Kuutti Matila tällä kertaa sitten. Pallon menetys tulee. Ciharro kato pääsee väliin. Kato. Kääntää boksia. Vähän paikkaa nyt sitä, kun se alussa vippasi siihen veskaan päin. Jos on kaksi kertaa laukannut sen jälkeen, ihan ok. Hyvin tulee sisään kato, sitten tulee paikka. Hän osuuko se KPV:n pelaajan käteen? Katsotaanpa tämä tilanne nyt vielä uudestaan. Siinä kato.
Kato, hyvä liike, saa pallon takaisin Muhammedilta, pelaa pallon maalille. Ja Subirats itsensä ulos tilanteesta, Kato ottaa pallon mukaan ja Katolla loistavat vasemmalla keskitykset, sellainen jatkuu tulee. Vielä, kamppailu jatkuu, Kato pääsee palloon, pistää pitkää purkupalloa, siinä lähtee kehittyvien nuorempi pelaaja, mutta siinä on sellainen yksi pieni asia, että Deni Kaksa on parempi pitämään pallo pois maalivästi pelaa. Ikä Heimo saattaa olla parempi jalalla, mutta Kaksa on tuollainen. Jopin jatko epäonnistuu, Kato laitaa nappia. Salameso kymppi paikalla, ehkä Popa vaikka pelasi kyllä enemmän täällä vasemmalla laidalla, mitä on ilmoitettu, ja kärjessä on sitten kohta tämä juuri Smithillä vähän hankaluuksia, ja pääsee siitä loppuksi, ei saa hyökkäystä aikaiseksi. Kato tuo tilanteen katkaisee. Tällä hetkellä Nistanin rangaistusalueen sisällä. Katon kiertäinen keskitys. Edelleen sateisella Oulun kylän musta Pekka Arenalla. Syöttää usein Mohamedille. Mohamed hakee siitä. Katoa kiskaa. Tavoittelee, mutta kapteeni pitkänä tulee tähän palloon hyvin vastaan ja saa vielä puskettua mikään ratkaisu. Ottaa oikeat alkaa vapaaksi. Hyvin peittää vielä Lassi Nurmos. Katon keskitys taka-alueella ja nyt siirtyy 27. peliminuutti vierailija. Ei tästä tilanteesta erehdy. Kongopi lähtee laukomaan, siellä oli jo nousu, hyvä nousu Sevunilta sieltä laitaa myötä, mutta tuonne ei palloa saatu ja nyt lähtee sitä puolestaan vastaan. Menee, pääsee antamaan keskelle, sen jälkeen kääntö vielä laitaan. Salameson kääntö ja paine jatkuu, nyt on Kajanilla hyvä Misania. Kato iskee kiinni, nappaa pallon. Jos kenttä kuuluttaa meille tuon lisää ja pituinen kertoisi, nyt tapahtuu sitten aikamoinen virhevaihto pelaaja Oliver Kangaslainen. Douglas Kae, tilaisuuskauden neljäntä maali, Douglas Kae edelleen, mutta viime... Alanko menee ensimmäistä miestä ohi, tulee sieltä toista miestä ohi, taittaa keskelle hyvin, lähtee haastamaan. Pelaaja ottamassa lämpöä. Yhden vaihdonan kotijoukkue suoritti puoliajalla, nyt tulee hyvä pallo sitten Katolle ja Pipa kun pyytää pallon. Siharo Katolle, Kato, japanilaislaitapuolustaja, lähtee jalla nostamaan, pistää keskitys maali, siellä on isoa tornia odottamassa, Zeneli laukoo! Vähän väärällä paikalla, häneltä nähtiin hyvä laukaus hyökkäys päässä ja... Kato hoitaa tämän pallon, Zeneli. Hyvänä puolenvaihtona tämä vapaa potku tänne laitaan, Kato, Kangas... Ei onnistu ihan nyt täysin tuo. Joka hetkellä vapaaksi ottaa vielä vasemmalta laidalta mukaan. Heinolainen vastaan Kato nostaa taas keskitystä maalle Rafina. Zeneli puolestaan tällä kertaa vasemmassa laidassa. Kato, jalkaa hänellä riittää. Hän menee nurin ja... Onkin aikaan, että ja toki maalivahti Kaksalla ei ollut vaikeuksia tuon torjunnassa. Mutta... hänen ensimmäisensä tänä kautena... Tämä Kajani ei ole voinut sillä tavalla enää puolustamaan, mutta vielä tulee Sierro Kato, vauhdikkaasti nousee ja tulee ja lähtee laukomaan ja oi kun on kulma Kajanille. Hyvä nousu Katolta tässä ja sitten lähtee tuo veto ja sieltä sitten. Kajani jatkaa peliä, Muhammed. Hyvin ottaa vielä Kato mukaan Katon matka. Zeneli, Kato. Pallo maalille. Pitkä pallo, siellä haetaan Mohamedia. Ja pääsee. Heillä tuolla. Tuo itselleen. Kato. Pystyy näin, Hussein Mohamed tulee sieltä. Hyvin puolustus. Mohamed Katolle. Katon pysty pallo suoraan Zenelille. Zenelillä on paljon appaja. Pallo boksissa. Syöttää Katolle. Kato pommittaa taas ja pöyhenen torjuu nyt. Kato vielä kerran. 10 minuuttia tässä toisella puoliajalla. Ja ne on tuottanut sitten Tuomas Pöyhöselle aikamoisia vaikeuksia. Nuutinen. Pitäisi kiskaista sinne jonnekin. Kato, pallo haltuun. Hyvin jähtää jalalla haastamaan Nuutistaa. Kato keskittää. Koelin Lohti Yhdysen pään kautta. Aika on pelattu. Tuskin enää ihan hirveästi pidempään tässä enää pelataan. Ei. Tässä on Siharo Kato. Katolta hyvä nousu, lähtee itse laukomaan. Kato nappaa pallon ja nopeasti liikkuu. Maalipotku, Deni Kaksa laittaa pallon nopeasti liikkeelle ja nyt on Kato hyvässä vauhdissa vasemmalla laidalla. Salu Faala on tilanteesta myöhässä. Täytyy torppaa kohti. Kato lähtee kiskomaan, kiskaisee. Pienen jouhevuutta hirvittävästi paranna.
Pelaa katolle, kato. Korkeaa palloa välillä pääsee.